5 minutes vocabulary. Topic. Welcome. Part 2. Finnish language. Immigration Authority. Ulkomaalaisvirasto. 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 Nationality. Kansallisuus. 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 Residence permit. Oleskelulupa. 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 Work. Työskennellä. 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 Passport. Passi. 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 Employment contract. Työsopimus. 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 Equality. Tasa-arvo. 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 Euro. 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 Yes, no. Kyllä, ei. Kyllä, ei. Kyllä, ei. Translator. Tulkki. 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 Religious freedom. Uskonnonvapaus. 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 Refugee. Pakolainen. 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 Border. Raja. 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 Constitution. Perustuslaki. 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 Customs. Tulli. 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 Form. Lomake. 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 Good afternoon. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Application for asylum. Turvapaikkahakemus. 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 Summary. Yhteenveto. Tervetuloa. Ulkomaalaisvirasto. Kansalaisuus. Oleskelulupa. Työskennellä. Passi. Työsopimus. Tasa-arvo. Euro. Kyllä, ei. Tulkki. Uskonnonvapaus. Pakolainen. Raja. Perustuslaki. Tulli. Lomake. Hyvää päivää. Turvapaikkahakemus. Tervetuloa. Ulkomaalaisvirasto. Kansalaisuus. Oleskelulupa. Työskennellä. Passi. Työsopimus. Tasa-arvo. Euro. Kyllä, ei. Tulkki. Uskonnonvapaus. Pakolainen. Raja. Perustuslaki. Tulli. Lomake. Hyvää päivää. Turvapaikkahakemus. Osa tuu. Loppu. Aihe. Tervetuloa. Suomen kieli. Näkemiin. 5 minuutin sanasto.